2 vuotta sitten Walt Disney-elokuvat vei sinut uskomattomalle matkalle meren syvyyksiin. Äskettäin veimme sinut lumottuun linnaan, jossa kaunis neito rakastui hirviöön. Nyt kutsumme sinut mielikuvituksellisimpaan seikkailuun. Aladdin. Klassinen tarina pojasta, joka löysi taikalampun. Ja sen hengen, joka pystyy toteuttamaan hänen kaikki toiveensa. Ja tekemään hänestä prinssin. Aladdin. Disneyn kotivideot. Taikamaailma, jonka voit nyt saada ikiomaksi. Habrudi! Welli Banaza! Kaikkien aikojen svengihipat viidakossa. No katohan jep. Ala siis juhlia, koska pian sinulla on verrattoman hauskaa odottamasi viidakkosuosikin kanssa. Jokohan sä tajunnut? Walt Disneyn alkuperäinen piirrosklassikko Viidakkokirja. Voit saada sen nyt omaksesi videona. Hauska juttu. Onhan tää karhun elämää, saa päivät mettä kämmentää. Voi turhat huolet murheet unohtaa. Opi Mowglin ihmispennun kanssa elämää ikiaikojen parhaimmilta ystäviltä. Huolettomalta Baluulta, uskolliselta Bagheeralta ja svengaavalta kuningas Luilta. Koko perhe nauttii tästä villistä Disney-seikkailusta, joka tulvii vastustamatonta jokaisen mukaansa tempaavaa musiikkia. Upidoo, paalun aivot suuhu, paalujärjen suun, viisailu, juhu. Tämän vuoden marraskuussa kaikkien aikojen halutuin klassikko voi olla omasi, mutta se on saatavilla vain rajoitetun ajan. Walt Disneyn vetävin klassikko, Viidakkokirja. Take me home, daddy! Kun sadut heräävät eloon ja niiden taikavoima saa silmäsi loistamaan, tiedät, että se on Disney. Nyt kaikki tämä taika on saanut oman valtakuntansa Euro Disney. Löydä todellinen mielikuvituksen maa aivan Euroopan sydämessä. Euro Disney Resort, Pariisi.